Olen Ville-Veikko Viittri ja toimin työmaapäällikkönä Destia Oy:ssä. Nyt ollaan Savon linnassa VT14 Laittatsalmen kohta hankkeella. 3-vuotinen urakka, jossa Kyrönsalmen syväväylä siirretään Laittatsalmen. Urakka alkoi elokuussa 2016 ja valmista meillä tulee tämän vuoden elokuun loppuun mennessä. Opiskelin Kuopiossa infrarakennusta ammattikorkeakoulussa. Siinä muutamat betonipuolen kurssit kävin sivussa ja työharjoittelun pääsin tekemään Destialle. Vuoden verran kerkesin käydä muualla töissä ja sitten sattuvat hakemaan tänne Savonlinnan siltatyönjohtajaa ja sittenpä päivänkin tänne töihin. Alun perin tulin tähän hankkeelle siltapuolen työjohtajaksi, mutta nyt helmikuun alusta asti on toiminut työmaapäällikkönä tässä. Työmaapäällikön tehtäväthän keskittyy huomattavan paljon enemmän tänne toimisto-olosuhteisiin ja isompien kuvioiden pyörittelyyn. Kyllähän koulu antaa valmiudet aloittaa työskentelyä täällä työmaalla, mutta kyllä se lopullinen oppiminen on vielä mullakin kesken. Meillä on hauska porukka, sama henki. Varsinkin kun ollaan reissuhommissa, se on tärkeää tulla juttu illalla siellä kämpilläkin, eikä vaan muriteta omissa huoneissa. Ja ainakaan tässä meidän porukassa ketään ei jarrutella, että jos sulla on paukkuja ja kykyä hoitaa asioita ja mennä eteenpäin, niin sen kyllä pystyy tekemään. Ja annetaan mahdollisuuksia näyttää se kyky se, mihin pystyy. Parasta mun työssä on työkaverit ja se työn haastavuus. Aina saa haastaa itsensä ja aina löytyy jotakin, minkä voi tehdä vielä pikkusen paremmin.